päävalmentaja Irina Peltola. 4. välierä takana taululla numerot 2-3 voitot. 2-2 pelit jatkuu maanantaina Tampereella. Nopeasti tää peli pakettiin. No ei. Lyhykäisyydessä oli tiukkaa vääntöä ja oma joukkue pystyi pikkusen nostamaan tasonsa viime pelistä ja varmasti tai pitääkin nostaa sitten taas seuraavan pelin. Että tämmöistä playerivääntöä. 2 erää tiukkaa, tilanne 2 erän jälkeen 1-1. Sitten 3. erän alkuun Tigreiltä pari karkeita virhettä, mistä Klassikki rankasi armotta. Miten sä näit 3. erän alun? Oliko siihen painotettu erityisesti jotain tiettyjä asioita? No jätetään ne nyt valmennuksen välisiksi asioiksi, että kyllähän siellä aina jotain yritetään painottaa. No miten tuossa kattelin, näytti, että 2 ketjulla veditte melkein koko pelin. Miten maanantai tulee nopeasti, riittääkö jalka? No näissä peleissä ei ole ikinä jaloista kiinni, kyllä se lähtee tuolta korvien välistä. No mennään sitten siihen maanantaihin. Miten tämä lyhyt aika käytätte hyväksi? No nyt mennään hyvin syömään ja nukkumaan. Yritetään nukkua pitkään, vaikka tunti viedäänkin ajasta pois. Mutta sitten kokoonnutaan huomenna ja jutellaan niistä asioista, mitä tänään jäi mieleen, että pitäisi parantaa vielä ja viedä omaa peliä eteenpäin. Ja peli maanantaina monelta se alkaa? 14. Me nähdään maanantaina. Joo, kiitos. Kiitos. Tigreitten päävalmentaja Jukka Kouvolainen, voitot on nyt 2-2. Miten tästä nyt seuraava peli tulee suht nopeasti? Mitä siinä ajassa pystyy tekemään? No ei siinä oikein pysty muuta kuin vähän videolta katsoa pelaajien kanssa tai joukkueen kanssa peliä huomenna ja käydään vähän läpi mahdollisia muutoksia ja tulevaa pelisuunnitelmaa läpi Tampereelle. Että tietysti kaikkein tärkein on nostaa tietysti joukkueen mielialaa tässä vaiheessa. Tietysti häviäminen ja 2 peliä on nyt putkessa hävitty ja tämäkin oli tiukka vääntö ja pienet marginaalit ratkaisi niin kuin ratkaisi keskiviikkonakin. Tästä pelistä, mitä jäi mieleen? Nyt tulee aika nopeasti. Siis en tiedä mentiinkö vähän Klassikin kelkkaa tuossa, että vähän meidän palloton pelaaminen, oliko liian passiivista, aktivoitiin sitten tuohon 3. erään, siinä tuli kyllä vaan harmittavasti kaveri pääsi 2 maalia tekemään siihen 3. erään. En tiedä, pitää miettiä nyt, että tämän päivän suoritusta ja katsoa videota. En tarkemmin osaa nyt analysoida vielä peliä. 3. erä, 2 harmittavaa virhettä, mistä Classic rankas armotta. Pieni nukahdus vai mistä moiset virheet? No, tietysti niitä sattuu ja niille ei mitään voi, että semmosia pitää, meidän pitää pystyä ne joukkueena nyt käsittelemään. Joukkueena mennään ja joukkueena tehdään asioita ja joukkueen voitetaan ja joukkueen hävitään. Kyllä siitä lähtee tämä meidän toiminta. Selvä. Sitten maanantaina katsotaan, kummalla kausi jatkuu enemmän kuin 1 pelin. Kyllä. Kiitos. Ela nie ma dość, to tylko wciąż zabija już. Ta sladka